Käyrätodisti Ville Hiilivirta. Tämän viikon ohjelmassa Helsingin kaupungin orkesterilla on teosharvinaisuus, kaikin puolin Schumannin konserttikappale tai konsertstyk, jossa solistiryhmän muodostaa 4 käyrätorvea. Mm-hmm. Ja tätä teosta voitaisiin muotonsa puolesta kutsua hyvin konsertoksi, se on myös hyvin vaikea. Kaikki kommentit, joita on tästä kuullut, kun on jutellut, että nyt se tulee, niin sanoo, että varsinkin ensimmäisen kornon stemma, joka on sinun vastuullasi tällä kertaa, mm-hmm. on erittäin vaikea. Me jututettiin sinua tästä tulevasta konsertista jo keväällä, kun ohjelma julkistettiin. Mm-hmm. Ja katsotaan vähän, että mitkä oli sun mietteet silloin. Joo, mä oon muutaman kertaan esittänyt sitä eri kokoonpanoissa ja eri säästyksillä, muun muassa Kartin soittokunnan säästyksellä ja sitten viimemmäksi Kymisinfonietan säästyksellä. Mutta en ole sitä ykköstorven stemmaa aikaisemmin soittanut. Nyt mä pääsen soittamaan sitä ykköstorvea siinä. Ja se on aika eri kokemus, kun soittaa jotain niistä muista stemmoista. Ja se on kieltämättä kyllä sellainen, niin kuin mihin on joutunut alkaa keskittymään jo tässä vaiheessa, jo kevät-talvella pikkuhiljaa asennoitumaan siihen, että se on siellä edessä. Että se on kyllä sellainen niin kuin olympialaissuoritus käyrätorvistille, että harvoin niitä tulee vastaan. Täytyy koittaa kuntohyppu asettaa just oikeaan kohtaan, että se onnistuu hyvin. Mutta se on hieno kappale ja mä oon erittäin iloinen, että me saadaan soittaa se nimenomaan niin sanotusti omin voimin. Ja ilmeisesti, korjaa jos mä oon väärässä, mutta ensimmäistä kertaa HKOssa. Näin ilmeisesti oli. Ainakaan perimätieto ei kerro, että sitä olisi täällä ennen soitettu. Niin, nostettiin esiin siinä. No, miten on puhuttu tuossa kuntohuipusta? Miten se on nyt osunut kohdalleen? No, kyllä se nyt ainakin tämän hetkisen tuntemuksen mukaan vaikuttaa oikein lupaavalta. Meillä oli tässä aamupäivällä yhteissoittoharjoitus solisteilla ja pianistin avustuksella ja se meni oikein hyvin. Ja tässä on nyt sitten on vähän vapaampaa tällä viikolla, niin kyllä kaikki merkit osoittaa siihen, että onnistuminen on mahdollista. Eli ylikunnon vaaraa ei myöskään ole? Ei, no sitä mä koitan kaikin keinoin välttää, että nyt tämä viikko vaan enää herkistellään. Että tähän mennessä on voinut harjoitella hyvinkin kovasti, mutta nyt täytyy ottaa vähän iisimmin. Se on ihan sama kuin urheilijoilla, just ennen kilpailua ei tehdä niitä kovimpia suoritteita enää. Ylipäätään siis käyrätorven harjoittelu on varmaan pakostakin vähän erilaista kuin esimerkiksi jousisoittimet, jota niin ainakin periaatteessa pystyy niin kuin hinkkaamaan tuntikaupalla 10 tuntia päivässä. Eri asia, miten hyödyllistä se on, mutta varmaan niin kuin fyysiset rajat tulee kornonsoittajalle vähän aikaisemmin. No just niin, niin kuin sä sanoit, että ainakin periaatteessa tietenkin samat lainalaisuudethan meihinkin pätee. Ja ehkä nyt se, että kun huulet väsyy, niin sitten ne äänet ei enää vaan sit tuu sieltä, niin se pakottaa tavallaan aikaisemmin miettimään vähän sitä harjoittelua ja harjoittelemaan niin kuin fiksummin. Ja se varmasti olisi niin kuin kaikkien soittimien soittajille hyvin hyödyllistä, mutta puhaltajat ja varsinkin vaskisoittajat jotenkin joutuu niin kuin varhaisemmassa vaiheessa sen tosiasian kanssa niin kuin käsittelemään sitä, että nyt ei tule mitään, mitä mä nyt teen. Sitten voi tehdä mielikuvaharjoitteita tai koittaa muuten vaan jaksottaa sitä harjoittelua sillä tavalla, että jaksaa loppuun asti. Puhutaan hetki tuosta itse kappaleesta, Schumannin konserttikappaleesta. Sehän on tavallaan kauhean looginen veto, että otetaan solistiksi kokonainen niin kuin käyrätorviryhmä, koska sikäli mikäli itse ymmärrän, niin orkesterikirjallisuudessa se on usein niin kuin parhaimmillaan vähän niin kuin yhden soittimen ja 4 erillisen soittimen välimaastossa se kornoryhmän rooli. Kyllä. Että tavallaan hämmästyttää, että ei taida olla muita teoksia. On niitä muutamia, mutta aika vähälle ne on itse asiassa jäänyt, mikä on kyllä sikäli sääli, koska se toimii oikein hienosti kyllä myös niin kuin niin sanotusti sooloryhmänä tällaisessa laajemmassa mittakaavassa. Joo, mulle tuli vastaan tämmöisiä esimerkiksi kertoen tästä käyrätorviryhmän
roolista orkesterissa, että on siis sivustoja, Käyrätorvisten omia sivustoja, joissa voi katsoa, pidetään yllätyksiä tietokantoja, että ketkä soittavat tässä ja tässä orkesterissa kornua, mitkä ovat heidän soittimensa ja liittyneet varmaan siihen klangiin, niin miten tämmöinen yhteisymmärrys ja yhteinen klangi ja persoonallinen klangi jonkun tietyn orkesterin Käyrätorviryhmälle, miten se syntyy? No siinä on tietenkin, se syntyy pitkän ajan kuluessa. HKO:ssa me ollaan siinä mielessä aika erikoisessa tilanteessa, että me ollaan käytännössä kaikki saman opettajan oppilaita, tai vähintäänkin tullaan niin kuin samasta suomalaisesta käyrätorvensoittoperinteestä. Tavallaan lasketaan, että suomalainen käyrätorvensoittokulttuuri alkoi siitä, kun Holger Franzmann, edeltäjäni edeltäjä HK:n solokornistina, kävi 30-luvulla Viinissä opiskelemassa ja tutustui sikäläiseen sellaiseen hyvin pyöreiseen, pehmeeseen, tummaan sointiideaaliin ja toisen tavallaan niin kuin Suomeen, ja sitä rupesi sitten opettamaan eteenpäin. Ja opetti käytännössä kaikki sen sukupolven suomalaiset käyrätorvensoittajat, jotka sitten taas puolestaan on vienyt eteenpäin sitä kulttuuria. Ja me ollaan tässä nyt niin kuin välisesti Holger Franzmannin oppilaan Timo Ronkaisen oppilaita hyvin vahvasti, ja me tavallaan pidetään yllä sitä sellaista Viinistä kumpuavaa tumman soinnin perinnettä. Et se on se meidän niin kuin sointiideaali. Tietenkin sitten on paljon orkestereita, joissa soittajat tulee ihan siis ympäri maailmaa. Tietenkin nykypäivänä, kun on Spotifyt ja YouTubet ja matkustaminen on hirveän helppoa ja vaivatonta ja tietoa saa helposti ja pääsee kuulemaan just tallenteiden välityksellä erilaisia sointikulttuureita, niin siinä on ollut sellainen ehkä vähän niin kuin varjopuoli, että sellaiset paikalliset erot on pikkasen tasottumassa. Et ei ole enää niin vahvasti saksalaista soittokulttuuria tai ranskalaista tai englantilaista, mitä oli vielä sanotaan 70-80-luvulla ihan selkeästi havaittavissa. Ja tässä oli myös niin kuin soittimissa eroja, että Englannissa soitettiin lähes yksinomaan Paxmaneilla ja Saksassa sitten Alexanderin soittimilla ja Ranskassa omilla soittimillaan, ja ne oli tavallaan osana muodostamassa niitä erilaisia sointikulttuureita. Et sellainen on pikkasen hiipumassa, mutta meillä tämä suomalainen klangi on vielä aika voimissaan. Sä siis astut solistiksi tosiaan kollegojasi Miska Miettusen, Mika Paajasen ja Joonas Seppelinin kanssa. Varmaan sanomattakin on selvää, että se on hyvin erityinen juttu päästä tosiaan omin voimin soittamaan se solistina tässä teoksessa. Mutta että onko se erilaista, te istutte joka päivä harjoituksissa ja joka viikko konsertissa näiden ihmisten kanssa, niin miten iso askel se on pois sieltä ollaan pultista niin, solistiksi? No. Kyllä se on periaatteessa aika pitkä matka on sieltä orkesterin takaa siihen eteen. Mutta tässä tapauksessa, kun ollaan niin kuin neljän soittajan yksikkönä, ryhmänä siinä, niin se on ehkä vähän lyhyempi. Se on lähempänä sitä, mitä me tehdään. Tietenkin kappale nyt on paljon vaativampi kuin mikään Mahlerin sinfonia tai kaikki Mahlerin sinfoniat pantuna yhteen. Mutta nyt kun me ollaan keskenään harjoiteltu, niin se meidän keskenäinen työskentely on kyllä aika lailla samanlaista kuin mitä se noin niin kuin muutenkin on, hyvin demokraattista ja kaikki tuodaan oma inputti siihen, miten tätä kappaletta tulkitaan. Ja tietenkin tämä, kun meillä on tätä yhteissoittotaustaa niin pitkältä ajalta, niin kyllä se on etu, että ei meidän kovin paljon ole tarvinnut asioita sopii. Ne aika monesti menee ihan niin kuin automaattisesti, miten me ollaan aina tavattu Schumannia soittaa vaikka nyt jotain sinfoniaa.